sä nuupituutin löysin tämmösen? Niinku se sai... Joo! Näittekö? Joo! Olkas! Oh. Ei nuo hei liikkua tuolta kun... Nahaa. Mä oon kämpitty tuolla jollain Marksmanilla. Puh. Oh. Kova kuin kivi. Joo. Kova. Onks kiva vetää Barrettilla ja Marksmanilla? Onks kiva kuolla? En mä vedä Barrettilla. No ei, mut Enkö? vihamies vetää Barrettilla ja... Vihamies, onks kiva vetää Barrettilla ja Marksmanilla? No, millä muullakaan mä voisin vetää nipulla tuo Cold Sniperi. Mulla ei mitään klasseja auki. Niin. Miksi sun pitää käyttää Marksmania ja Barrettia? Ui. No mikä vittu? Eikö siinä on kyllä scrambleri? Meillä onko? Räpäräpäry. Ei tää vittu voi oikeesti se tuppaa teille tää äijä. Sopipahan. Tää on hyvä tyyppi. Onks sä näin nolo äijä ihan oikeesti? Nolo äijä, se ei ainakaan käytä ACRää sivuun tai nuutituutti menee jossain tuolla nurkassa. Joo. Ainakin elämä. Sitten ne pitää valtia. Hanki elämä. Jos sä otat noin tosissaan tää vittu särken No silloin ainakin elämä. Selvä. Joo. Sehän tarkoittaa sitä, kun mä vedän tässä pelissä ACRlle, ettei mulla elämää, eiks niin? Joo. Jep. On vitu hauskaa. Niin, kato tää, näillä nyt on niin kauheen vaikeeta. Mistä mä nyt rupesin vinkumaan? Näähän sitä aloitti, että mulla ei oo elämää, jos mä vedän ACRlle. Sä käyttää sniperia mieluummin kuin ACR. No mä siis niputtaa, oottakaa. Jos jolla ei oo elämä, niin tee. Itse asiassa mä näin jonkun ACR siis. Niin tai 22. Ja mitä vittua sä rustettiin tutaukoa päätästä, niin ne sanoo, että mulla ei oo elämää, jos mä vedän ACR, niin tarkoittaa se sitä. Tuu kaikki enkä samasta nurkasta saa. Mitäs tää nyt on, ACR? Mitäs tää nyt on? Voinko mä tulla se tuppaa teille? Mä kusen muuten täällä ACRllä. Joo. Tuu se tuppaa meille. Jos mä kuolen kerrankin, et joku ees tappaa, mut kun mä tuun se tuppaa, niin sit mä rupeen vetää taas ACRllä. Ok, mä vedän M4 sit tuubaan. Mä tuun tohon... No käykö mä juoksen koneesta siihen suoraan siihen, mikä se on? Sinne, missä se tupataan. Ei, eikä kuoli. Käykö? Ei käy. No ei sit. Otetaan se ACR takas. Kattokaa kun Karvo vaan ovenaa tän kovan kukkiin. Joo. Joo, kova kivi. Vittu toi Joseppi Hilttona ihan vitu onneton. Ei oikein hyödyttä mitään ja boostaa. Ei niin. Vittu toi vittu paskoja oikeesti. Sulla on hauska elämä oikeesti. Mun parempi. Tähän asti. Eli vittu.
Ei vittu, mä en saa henkeä. Alle, mä en saa happea! Äkki huuta mun nimeä! Punkki. Joo, mitä helvetti. Jollain lagas.